No niin, sinä olet ollut tangomarkkinoiden veteraani, niin miltä sinusta tuntuu olla tangomarkkinoilla joka vuosi? Joo, se on erittäin hieno asia. Mä asun Jyväskylässä ja vaimon kanssa. Mä oon käyty, mun sukujuurit on täällä Pohjanmaalta ja vaimon sukujuurit. Ja oman 25 kertaa oltu. Tää on hieno tapahtuma. Ihmisiä tulee, menee ja täällä voi nauttia ja rentoutua elämästä, katsoa tanssia. Ja nämä laulajat on viimeisen päälle. Mä arvostan niitä. Ne on viimeisen päälle reenannut, harjoitellut ja äärimmäisen vaikea pistää niitä järjestykseen. Ja tänään mä katsoin sen Smork, eli siis se tango, jotka soittaa hyvin, niin nuoria poikia, mä olin ihailin niitä, kun ne voitti, ja se harmonikkataiteilija oli viimeisen päälle semmoinen, se on voittanut Ikallisissa joskus, ja mä ajattelin, että on todella hieno nähdä nuoria taiteilijoita, jotka osaa soittaa, laulaa, ja tää tapahtumana on Suomen, mun mielestä Suomen paras. Mä oon ollut myöskin Kotkan meripäivillä, noin 2 viikon päästä mä menin siellä käymään myöskin, ja tää on yksi parhaita. Ajattelen, noillahan tää jatkuu, tää tapahtuma, kun noita uusia bändi poikia edes lähtee soittamaan tällaista musiikkia. Ja sillähän tää niinku jatkuu, tää tango ja tämmönen tanssimusiikki. Niin, kun edes noi muusikot lähtee, niin eikö tuollaiset nuoret pojat, jotka soittaa niinku musiikkia, niin eikö ne vähän niinku hanki tänne niinku nuorempaa porukkaa tanssimaan myöskin taas? Juuri näin, sä oot ihan oikeesti. Koska tämähän niinku muuten kuolee koko touhu. Aivan, näin se on. Ja ihmiset pitää hakea tanssia, hakea toisia tanssia. Tuo tanssi lähettää ihmisiä sille, että kyllähän rockia näin ja näin, mutta on se diskoissa, nehän keskenään tanssii naiset ja näin. Mutta täällä kun hakee naista tanssia ja näin miestä, niin ihmiset on, sosiaalinen kontakti on kaikkea ajaa. Kyllä, hienoa. Ja mä toivon teille kaikille molemmille hyvää kesää ja aurinkoista kesää ja hyvää viikonloppua. Hienoa. Näin on. Hienoa. Kiitos sinulle. Joo, ja kiitoksia sinulle. Kiitos teille molemmille. Kiitos. Hienoja olette. Kiitos. Hienoja ihmisiä.